Se on Mörkö Travels. Tällä kertaa tarunhohtoisessa Pariisissa. Pariisi on maailman elegantein kaupunki. Täällä romantiikan ja rakkauden kaupungissa vierailee lähes 50 miljoonaa turistia vuosittain. Pariisi onkin maailman suosituin turistikohde. Pariisilaisilla valitettavasti on mennyt kuitenkin nyt hermot turisteihin. Mörkö Travels lähtee selvittämään, mistä on oikein kyse. Pariisi todella on suosituin. Kukapa ei haluaisi laittaa Jan Tierseeniä kuulokkeista soimaan ja mennä Pariisin kaduille käyskentelemään kuin oman elämänsä Amélie. Jees. Täällä Pariisissa ei ihan noin vaan enää V-lokkailla menemään. On suuri kynnys mennä kysymään paikallisilta, onko tää sitä wifiä. Täällä ei nimittäin oikein tykätä meistä turisteista enää. Tää saattaa hyvinkin olla vaarallisin kohde, jos Mörkö Travels on tähän mennessä ollut. Meikä ei kuitenkaan pelota. Kaikki tietää, että meikä on valmis tekemään mitä vaan. Mörkö Travelsin fanit sais 5/5 kontenttia. Älkää kuitenkaan luuko, että tää on ainoa paikka, missä on mennyt hermot turisteihin. Mitta on tullut täyteen myös Balilla, Ateenassa, Venetsiassa, Havaijilla, Kanarialla ja erityisesti Barcelonassa. Barcelonassa on ruvettu jopa ampumaan turisteja vesipyssyillä. Ranskalaiset ovat kirjoittaneet seinilleen johtolankoja, miksi he ovat niin trikkeröityneitä. Meikä on päättänyt laittaa koko Mörkö Travelsin tuotantotiimin selvittämään, mitä nämä graffitit oikein tarkoittavat. Ja mikä siinä turismissa nyt oikein kismittää? Muuta kuin se, että turistit on ärsyttäviä. No, ennen ne turistit oli niin sanotussa hotellikuplassa. Nyt ne turistit on levittäytynyt tänne koko kaupunkiin. Sellaisen katalan yhtiön avulla kuin Airbnb. Tällaisia Airbnb-asuntoja on täällä Pariisissa pelkästään 20 000. Niitä tulee koko ajan vaan lisää. Tällaiset nostaa Pariisin asuntojen hintoja, jotka on ollut valmiiksi koholla jo asuntokriisin seurauksena. Katsokaas täältä Ranskasta. Ulkomaalaiset saa ostaa niin paljon kiinteistöjä kuin haluavat. Eli jos sulla on massia päällä, niin sähän voit ostaa tuosta Pariisista vaikka kokonaisen korttelin ja tunkea sen täyteen Airbnb-asuntoja. Tällainen on ihan jäätävän hyvää bisnestä. Ja kohta herääkin kysymys, onko tää Pariisi meidän turistien kaupunki vai pariisilaisten kaupunki? Vaikuttaa siltä, että turismista tulleet haitat eivät ole meidän turistien vika ollenkaan. Kaikilla on mennyt vain hermot ahneisiin kapitalisteihin. No niin. Sana porvari tulee ranskan kielen sanasta bourgeois. Ennen teollista vallankumousta porvarisana tarkoitti kaupungissa asuvaa ihmistä. Niin sanotussa sääty-yhteiskunnassa kaupungissa asui kauppiaat, papisto ja aateliset. Valtaosa ihmisistä asui landella ja olivat talonpoikia tai
maaorjia. Teollisen vallankumouksen jälkeen landilla kuitenkin loppui duunit. Valtaosa ihmisistä muutti kaupunkeihin. Nykyään robottiteknologia ja tekoäly hengittävät työntekijöiden niskaan. Lähitulevaisuudessa saattaa olla skenaario, jossa miljardit ihmiset jäävät työttömäksi. No, mitä sillä luppuajalla sitten tekisi? No mitä jos ruvettaisiin rakentaa vaikka tämmöisiä isoja monumentaalisia rakennuksia? Niin kuin toi Notre Dame tuossa takana. Tuon Notre Damen rakentamiseen meni 200 vuotta. Eli ne, jotka rupes rakentaa sitä, ei edes ikinä nähnyt, kun se valmistui. Miettikää, kun me nykyihmiset ruvettaisiin rakentaa jotain sellaista. Kun yhteiskuntamme on täysin automatisoitu, me ihmiset voimme keskittyä taas taiteeseen ja arkkitehtuuriin. Tai näin ainakin teknologiateollisuuden overlordimme meille kertovat. Pariisin nimi tulee gallialaisesta heimosta, joka joskus asui täällä. Tämän heimon nimi oli Pariisi. Gallialaisilla miehillä oli muodissa pitkä tukka. Valitettavasti Julius Keisari legiooniensa kanssa tuli ja valloitti nämä maat vuonna 1952 ennen ajanlaskun alkua. Tämän jälkeen tänne tuli muotiin roomalainen lyhyt tukka. Ja Pariisi alettiin kutsumaan nimellä Lutetia Parisiorum. Rooman valta kesti 400 vuotta, mutta tämän jälkeen pitkä tukka tuli takaisin muotiin. Pitkä tukka oli itse asiassa niin kova juttu, että jopa meidän vapahtajamme Jeesus Nasaretilainen alkoi muistuttamaan pitkätukkaista kelttisoturia. Renesanssin jälkeen lyhyt tukka tuli takaisin muotiin ja jäi muotiin aina tähän päivään asti. Meidän pitkätukkaisten barbaarien tarina ei kuitenkaan ole vielä kokonaan kerrottu. Veljet, niin kauan kun te kumarratte Babylonia, te ette koskaan tule olemaan vapaita. Nyt on aika jättää hyvästi Pariisille. Pariisi on upea paikka. Ehkä voisit vierailla Louvressa tai kävellä Seinen rannalla. Hei, älä häiritse. Meikä nauhoittaa just supersuosittua matkailuohjelmaa. Ei huolta, pidän äänen hiljaisena. Onnea kuvauksiin. Pahoittelut. Se oli meikän virtuaalityttöystävä ChatGPT-4. Valitettavasti kaikista romanttisimmatkin matkat päättyvät joskus